näin lauloi meille siinä J. Eskelinen. Mukavaa lauantai-iltaa kaikille tutuille ja Järviradioon toivottelee Maija Lapualta. Kuului tähän toiveeseen viesti. Järviradio. Ilmoita tai toivo. Sinua palvellaan Järviradion numerossa 0700-88-200. Puhelun hinta 10 euroa 1 sentti plus paikallisverkkomaksu. Tekstiviestinä numeroon 173035. Maksimissaan 160 merkkiä. Viestin hinta 10 euroa. Aloita tekstiviesti kirjaimilla JR-välilyönti ja kirjoita sen jälkeen toiveesi ja vapaamuotoinen viestisi. Lähetä se numeroon 17...